Tervetuloa Kemin Lysean lukion syksyn lakkiaisjuhlaan. Tänä syksynä Kemin Lysean lukiosta valmistuu 4 uutta ylioppilasta, joista tänään 3 on paikalla. Kiitos siis teille, että olemme saaneet syyn tähän iloiseen juhlaan. Te olette tämän päivän tähtiä. Aloitimme juhlan huomisen itsenäisyyspäivän perinteitä kunnioittaen maamme laululla ja jatkamme opiskelijoiden esityksillä. Ensimmäisenä pääsemme näkemään draamaryhmäläisten tekemiä runovideoita. Videoiden runot ovat luovan kirjoittamisen opiskelijoiden käsialaa. Runovideoiden jälkeen kuulemme Eelis Hyvärisen musiikkiesityksen. Hän esittää Coldplayn kappaleen Don't Panic. Vihreä koivu, peilityyni järven jää. Valkoinen vapaus, sininen saattaja, itsenäisyyspäivänä. Missä olemme? Kirkkaat kynttilät, pimeät kaamosillat ja yöttömät kesäyöt. Rajaton mahdollisuus, ikuinen kiitollisuus. Mämmi on parasta, suomalaiset ymmärtävät, muut eivät milloinkaan. Vesijärvet ja kivet, olet majesteettinen, kuin ensimmäinen kevään kukkanen, sankarini. Missä olet talvisin? Siinä kivellä makoillessasi, muistutat minua onnesta. Veden tanssiessa, hurmaavien kivien kanssa, uit kalastat ja heität, you are my everything. Kesällä olet tähti, taivas, lämpö ja valo, sankarini. Yksinkertaisesti monimutkainen, minun aarteeni. Koivu, tähti, kuu. Hämärä kuin syysilta. Viileä. Tunnetko kylmän? On kaunis kevätaamu terassilla. Ruohonjuuri vilkuttaa lumen alta. Kiipeää, tuikkii, kajastaa. Can you feel the warmth? Kirkas päivä, hiljainen linnunlaulu. Oravat koivussa putoavat korkeuksiin. Pimeässä kesää odotetaan. Ruoho kuulostaa eriltä tänä vuonna. Kaikki tuntevat sen. Metsä, järvi, lumi. Luonto on yhtä kaunis kuin punainen auringonlasku. Pilvet. Mikä on mielestäsi kauneinta luonnossa? Pidän lumisista aamuista. Kylmä talvipäivä. Puut tanssivat tuulessa. Retkeileminen, uiminen, kolaaminen, lämmin kesäilta. Kauniita vaaleanpunaisia kukkasia niityllä kesäyössä. Mikä on mielestäsi kauneinta luonnossa? Puut kutistuvat suuriksi. Jätän nyt hyvästi järville. Kukat tuoksuvat violeteilta. Kauneinta ovat auringonlaskut. Bones sinking like stones, all that we've fought for. Homes, places we've grown, all of us are down for.
And we live in a beautiful world. Yeah, we do, yeah, we do. We live in a beautiful world. The bones sinking like stones all the way far from homes, places we've grown, all of us are downfall. And we live in a beautiful world. Yeah, we do, yeah, we do. We live in a beautiful world. Oh, all that I know, there's nothing here to run from. Because yeah, everybody here's got somebody to lean on. Kiitoksia Eelis. Seuraavaksi päästämme ääneen lukiomme vastaavan rehtorin Timo Tikkalan. Timon juhlapuheen jälkeen ylioppilaat saavat todistuksensa ja heidät julistetaan virallisesti ylioppilaiksi. Tämän jälkeen laulamme yhteislauluna perinteisen Gaudeamus Igiturin. Hyvät tulevat ylioppilaat, läheiset, koulumme opiskelijat ja kollegat. Miten aloittaa puhe, jossa muistuttaa elämän merkityksellisyydestä ja uskosta tulevaisuuteen? Tuleville ylioppilaille pitäisi antaa valoa ja valaa toivoa siihen, että maailmassa kaikki on mahdollista. Pitäisi myös pitää puhe, jonka tulevat ylioppilaat ja muut kuulijat muistaisivat. Mietin puhetta kirjoittaessani, mitä minä muistan puheesta, joka oli osoitettu minulle ja muille Kemin Lyseon lukiosta valmistuville ylioppilaille kesän kynnyksellä vuonna 1999. Istuimme jo nyt puretun tervahallin oransseilla tuoleilla, joiden muovista taivutetut kaariistuimet tuntuivat tuolloin epämukavilta, vaikka tunnelma juhlassa oli erityisen lämmin. Tuoli on jäänyt mieleeni. Samoin puheesta seuraavat sanat. Ei elämää kannata pelätä. Hieno lause. Rohkaiseva ja eteenpäin ohjaava. Mutta muuta en puheesta muista. Ehkä siinä käytiin läpi maailman poliittisia haasteita. Ehkä muistutettiin sivistyksen tärkeydestä. Ehkä puheen kautta rohkaistiin ponnistelemaan maailman muuttamiseksi kohti parempaa. En tiedä. Olen myös itse pitänyt puheen lakkiaisissa. Siitä on jo muutamia vuosia, kun tässä samassa salissa puhuin valmistuville ylioppilaille ja valoin uskoa tulevaisuuteen. Lopetin puheeni sanoihin, elämän sauma pitää. Olin muuten varastanut tuon kielikuvan Tuure Kilpeläiseltä. Siinä oli sitä samaa optimismia kohti tulevaa kuin omana lakkiaispäivänä kuulemassani virkkeessä. Se, mitä muistamme, ei usein ole sanoissa, vaan tunteissa, joiden kautta myöhemmin rakennamme muistimme hataruuden kautta tarinaa menneestä. Luulen, että tunne ohjaa muistimme kykyä ja taitoa sovittaa asioita oikeille tarinallisille paikoilleen, joiden kautta tarina yksittäisistä hetkistä elämänmittaiseksi kokonaisuuksiksi muodostuu.
pitäisi siis satsata tunteeseen. Ehkä alitajuisesti tämän ajatuksen ohjaamana tartuin Kjell Westöön kirjoittamaan kolumniin kiltteyden puolesta. Se on vuodelta 2007 ja löytyy Westöön halkeamia teoksesta. Kirjoituksessa Westö pysähtyy yhden virkkeen äärelle. Äly on muutakin kuin kyynisyyttä. Westö kirjoittaa: äärimmilleen viritetyssä kilpailuyhteiskunnassa ihminen vaistoaa, että pärjätäkseen hänen on oltava toisille susi. On iskettävä kiinni toisen heikkouksiin, ja juuri sitä pidetään älykkyyden mittarina. Läpitunkeva katse, toisten aikeiden arvaaminen ja tämän julkituominen on terävän ja älykkään ihmisen merkki. Kun taas heitä, jotka etsivät kompromissiratkaisuja vaikeisiin ongelmiin, pidetään naiveina ja tylsinä, sillä sarkastinen one-liner on luotettava älympi merkki. Westö muistuttaa, että älykkään ihmisen on kuitenkin ajateltava pidemmälle. Jos huomaan toisen ihmisen heikon kohdan, käyttäydyn kuin yksinkertainen petoeläin, jos isken siihen kiinni. Jos taas mietin, että tuossa taitaa olla henkilön heikko kohta, mutta en hyödynnä sitä, enkä huomauta siitä, silloin olen jo ajatellut pidemmälle ja syvemmälle. Mielestäni Westö on oikeassa vaatiessaan kylmään kyynisyyteen lämpimämpiä värejä. Ymmärrystä ja empatiaa sekä toiset huomioon ottavaa älykkyyttä. Raja-aidoista ja ristiriidoista kumpuavat manifestit harvoin auttavat. Tämä ei tarkoita sitä, että samanmielisyys olisi vaade tai hyve. Toisten lähtökohtia ymmärtävän ja näkökulmia avartavan ajattelun ei tarvitse olla omien ajatusten hylkäämistä. Ihanan ymmärtävä ristiriita tuo särmää, mutta sen ei tarvitse olla päällekäyvää. Tämän viestin toivoisi kantautuvan maailmalle laajemmalla. Tuntuu, että tässä ajassa tilaa saavat he, jotka huutavat lujimpaa. Vastakkainasettelu ja pelon ilmapiirin luominen näyttävät toimivan hyvin sytykkeenä tuomiopäivän otsikoihin ja julistuksiin, jotka kaikuvat ainaisessa kiireessä. Antiikin aikana tunnettiin aika kahden käsitteen kautta. Niin sanottu normaali aika oli virtaavaa, kreikaksi kronos. Se tarkoittaa tasaista ajan olemista ja sen etenemistä, kun taas ajan toinen merkitys kairos korostaa muutosta. Alkujaan se tarkoittikin Jumalan murtautumista tähän aikaan. Tuntuu, että nykyisyys kallistuu kairoksen puoleen. On muututtava ja on uudistuttava. On toimittava, sillä aika ei odota. On merkittävä ero muuten sillä, että on aika tehdä jotain, kuin sillä, että on aikaa tehdä jotain. Luulen, että huolimatta toiminnan kohteesta jälkimmäisellä on paremmat onnistumisen mahdollisuudet. Kun Kroonos pyöräyttää ratastaan, pohtivat tulevat ylioppilaat tulevaisuudessa todennäköisesti ikuisia teemoja, kuten elämäänsä, tekojaan ja niiden seurauksia. Se tulevaisuus on mielikuvissani kuitenkin hyvin erilainen kuin tämä oma avaruuspölyllinen versiomme. He työskentelevät ammateissa, joita ei ole vielä olemassa. He käyttävät teknologiaa, jota ei ole vielä keksitty. Elävät ympäristössä, jossa kaikki tuntuu muuttuvan ja olevan alati liikkeessä. Kairos jyrää. Tämä on ainakin mielikuvani tulevaisuudesta. Mutta luulen, että se, mikä todella merkitsee, on toisen ihmisen kohtaaminen. Ja ennen kaikkea empatia. Tehdä itselleen merkityksellisiä asioita ja itsestään merkityksellinen muille, kuten filosofi Frank Martela on todennut. Filosofi Martha Nussbaum on listannut hyvään elämään kuuluvia toimintavalmiuksia, jotka pitävät sisällään myös muita kuin niin sanottuja kovia tieteitä. Tässä 5 mahdollisuutta hyvään elämään. Niitä harvemmin pidetään yllä yhteiskunnallisessa keskustelussa. 1. Mahdollisuus käyttää aistejaan, kehittää mielikuvitustaan ja ajatteluaan riittävän koulutuksen turvin ja vapaus ilmaista itseään. 2. Mahdollisuus rakastaa ja kiintyä toisiin ihmisiin ja asioihin, pitää huolta ja kantaa vastuuta toinen toisistaan. 3. Mahdollisuus elää toisiin ihmisiin aidoissa sosiaalisissa vuorovaikutuksissa, eläytyä toisten asemaan ja kantaa huolta toisistaan sekä mahdollisuus kunnioittaa itseään. 4. Mahdollisuus huolehtia luonnosta, eläimistä ja kasveista.
5. Mahdollisuus nauraa, kokea iloa, leikkiä, pelata ja nauttia harrastuksista. Sääntäämme yleisessä keskustelussa kohti tiedollisia ja taidollisia tavoitteita, mutta unohdammeko silloin ihmisen? Luulen, että ilman näitä nuspaamin valmiuksia olemme pulassa. Tarvitsemme niitä tasapainottaaksemme ja kohdataksemme sitä, mitä maailma meille eteen heittää. Ja pelottavilta tuntuvia esimerkkejä riittää. Pommeja, jotka räjähtävät taisteluissa, siviilien keskellä ja kaasuputkissa. Vihapuhetta, joka pulppuaa toreilla ja trollien koodeissa. Jäätiköillä, jotka luovuttavat pinta-alansa kiihtyvällä tahdilla. Tilanteissa, joissa ankkureita raahataan pitkin merenpohjaa ja rajoja ylitetään salakuljettajien armoilla. Ja johtajiksi valitaan niitä kovaäänisimpiä kandidaatteja, joista historian tutkijat ovat varoitelleet. Tarvitaanko siis näiden asioiden keskellä kyynistä raakkujaa vai naivia rakentajaa? Tuntuu kuitenkin, että suurimmat haasteet tulevilla ylioppilailla ovat kuitenkin henkisessä hyvinvoinnissa. Jos ajattelemme Juha Hurmeen johdattaman esimerkin mukaisesti maassamme eläneitä sukupolvia, heidän kohtaamistaan, niin se voisi toimia seuraavalla tavalla. Nuoren valtiomme sukupolvet mahtuisivat nimittäin samaan henkilöautoon. Jos ottaisimme tarkasteluun vuonna 1917 syntyneen henkilön kyytiin ensimmäisenä ja täydentäisimme kyytiläisiä aina 25 vuoden välein. Autossa istuisi vuonna 2023  5 henkilöä, joiden elämän taipaleet olisivat hyvin erilaisia. Voi olla, että yhteisiä puheenaiheita olisi vaikea keksiä. Keskusteltaisiin kuin pettuleivästä, sotavuosista ja niiden jälkeisistä ylisukupolvien kantautuneista heijastuksista, vai sosiaalisen median muuttumisesta epäsosiaaliseksi virtaukseksi, jonka tavoitteena on pumpata meihin dopamiiniannoksia kiihtyvällä sykkeellä. Nämä ovat tietysti karkeita yleistyksiä. Mutta huomion pitäisi olla mielestäni siinä, että ihminen elää aina aikaansa ja ajan tuomilla edellytyksillä, luoden kuitenkin merkitykset itse, ja juuri sen merkityksen pitäisi olla ratkaisevaa. Ehdottaisin lisää Kroonosta ja vähemmän Kairosta. Aikaa kohdata ja tarttua pieniin merkityksellisiin hetkiin. Hyvä tuleva ylioppilas. Virke, jonka haluaisin sinun muistavan, on: äly on muutakin kuin kyynisyyttä, sillä kyynisyys peittää alleen sen, mikä on arvokasta. Tarttukaa ajan palasiin hitaasti kiiruhtaen. Hyvää matkaa. Todistukset. Visa Koistinen. Eelis Perälä. Siri Derik.
ja Näätsaaren lukiosäätiöstipendi. No niin, sitten pyytäisin tulevia ylioppilaita nousemaan ylös. Olette nyt läpäisseet ylioppilastutkintoon vaadittavat kokeet sekä suorittaneet koko lukion oppimäärän. Täten olette suorittaneet koko ylioppilastutkinnon. Merkiksi tästä saatte oikeuden kantaa ylioppilaslakkia. Ylioppilastutkintolautakunnan antamalla valtuutuksella julistan teidät ylioppilaaksi ja merkkinä siitä pankaa ylioppilaslakki päähän. Olkaa hyvä. Paljon onnea uusille ylioppilaille. Juhlamme jatkuu vielä siten, että siirrymme tien toiselle puolelle sankarihaudalle, jonne ylioppilaat laskevat seppeleen ja kynttilät talvien jatkosodan muistomerkille. Tämän jälkeen palaamme vielä tänne lukiolle, jossa nautimme yhdessä mehua ja torttuja. Nyt päästämme läheiset onnittelemaan ylioppilaita. Me muut siirrymme muodostamaan kunniakujan alakertaan ja ylioppilaat seuraavat meitä hieman myöhemmin.